Nyt se sitten tapahtui. Elias Jamppi Olkkonen siirtyy Valoranttiin. Tämä on mistä spekuloitiin tuossa pari viikkoa sitten, että näin se näyttäisi tapahtuvan, kun Jamppi oli koko enemmän ja enemmän striimissä ja pelannut tuota FPS-kilpailijapeliä, eli Riotin tekemää Valoranttia, niin kyllä se sen jälkeen oli helppo nähdä, että näin tulisi käymään, mutta nyt kun se tuli ulos, Jamppi teki erittäin pätevän videon, jonka postasi Twitter-tililleen aiheesta. It's Jamppi from Ens. How you doing? First of all, I got benched in Ens. Many of you knew that already, but nothing I can basically do about it. I just wish the best of luck to the new team and hopefully they will succeed better than I did. And as for the future, I don't think this is a surprise to anyone. I will be switching to Valorant. I think the first reason, probably all of you know. You know, there was always some things in my mind that about the band and everything, so I think it's just the first start for me in Valorant. It was Jamppi, see you next time. Terkkuja. En mä tiedä, muhun tää kolahti enemmän kuin... Tää tekee mut tosi surulliseksi. Mä näen, että moni ammattilainen, moni fani, moni tän lajin seuraaja on ollut tsemppaamassa Jamppia tästä eteenpäin, ja niin se totta kai pitääkin tehdä, mut mä haluan ainakin itse vielä käydä läpi tässä semmoista omaa vihan ja surun vaihetta, ennen kuin mä voin mennä sinne hyväksymisen pariin, ja ei silleen, ettenkö hyväksyisi päätöstä, mutta silleen, että hyväksyn tämän koko tilanteen mielessäni, että näinkin lupaavaa pelaaja kuin Jamppi suomalaisesta supertähden alkuun ei päästä todennäköisesti enää CS:ssä näkemään, niin mä hyväksyn Jampin päätöksen. Se on varmasti oikea. Olen itse samaa mieltä, että se on oikea päätös lähteä kokeilemaan sinne Valoranttiin, mutta eri asiat, pystytkö mä hyväksymään tämän tilanteen vielä, niin sitä mä en ehkä pysty tekemään. Ja mä haluan ainakin käydä vielä vähän sitä vihan vaihetta läpi, missä mä oon varmaan vihanen Valvelle. Ja silleen, että miten tää keissi hoidettiin ja miten Valve näytti tämän aikana, että niitä ei kiinnosta kilpailullinen Counter-Strike, eli eSports-maailma Counter-Strike osalta ihan hirveästi. Ne on todella hands-off sen kanssa, ja kaikki on tosi mustavalkoista. Ne ei halua ottaa siihen mitään yhteyttä siihen kilpaskeneen käytännössä. Jos jossain vaiheessa Counter-Strike ei tule, tai tulee droppaamaan menemään kuolemansa kohti, niin ne on päätökset, kuten tällaiset, jotka laskee ton pelijätin arvoa ainakin mun silmissä tosi paljon, että jos tämmösten kanssa ei ole mitään järkevää keskustelua, se on mustavalkoista, ei pystytä näkemään niin maalaisjärjellä helposti nähtävää asiaa, kun tässä tapauksessa ei mennä siihen sen syvemmälle tällä videolla, että mikä se keissi on, koska siitä me ollaan puhuttu niin paljon, niin se kertoo paljon Valvesta. Ja mitä tässä menetetään, niin ei pelkästään se, että talentti mekaanisesti sille yksilötaidoltaan, mikä on tietenkin harmi menettää semmoinen tapaus, mutta tässä tapauksessa vielä pahemman ja vaikeamman hyväksyttävän tässä tekee se, että se on just Jamppi, joka on niin semmoinen iloinen, positiivinen persoona, varmasti tiimikavereilleen, haastattelusta, että se tulee ilmi. Muutamat kerrat, kun on päässyt puhumaan Jampille, niin sen kyllä näkee, se ei ole mitään feikki-esitystä, mitä Jamppi vetää. Ja niin tää on sinänsä kilpailupelin seuraamismielessä tosi iso kolaus, koska tämmöisten persoonien seuraaminen on vaan niin paljon mukavampaa ja palkitsevampaa kuin ehkä semmoisten, sanotaan vähän vaisujempi persoonien seuraaminen. Että jos tässä kyseessä olisi joku suomalaispelaaja, joka olisi yhtä taitava, mutta jolla ei olisi sitä toista puolta, että se jotenkin nauttii sit pelistä niin paljon, se näkyy ulospäin, ja sitten nauttii, että pääsee pelaamaan yleisön edessä, näyttämään sitä showta yleisölle, niin jos ei olisi tämmöinen pelaaja kyseessä, niin sitten mä en varmasti tekisi tämmöistä videoa ainakaan tähän tyyliin, niin kuin huomaatte, niin mä oon täällä niin kuin tosi hauraassa mielessä, surullisessa mielessä ja puolivihaisessa mielessä koko tilanteen johdosta, niin se tässä painaa vielä kahta enemmän, että se on just tämmönen pelaaja, eikä semmoinen vaikka perus sulkeutunut suomalaispelaaja, joka olisi yhtä taitava. Silloin se harmittaisi tietenkin sekin, mutta ei läheskään niin paljon kuin nyt tässä tapauksessa.
Ja totta kai sitten, kun mäkin pääsen hyväksymään tämän tilanteen ja näin poispäin, niin ei kyllä mä totta kai toivotan Jampille menestystä Valoranttiin ja sitäkin peliä mä kyllä seuraan innolla, että mihin se lähtee suuntaamaan ja mitä se skene alkaa näyttämään. Ja totta kai, kun tämmönen persona lähtee sitten CS:stä, niin sen saa sitten Valorant ilokäsin ottaa syliin ja tekee itsellekin siitä pelistä pikkusen kiinnostavamman seurattavan, niin ei Jampi ei lähde kilpaskenestä vaihtaavaa peliä, niin ei siinä mitään. Ja totta kai mä toivon tosi paljon menestystä Jampille tolle uralle. Ja se lyhyt aika, mitä Jampi on tuota Valoranttia pelannut, niin on siinä vaiheessa näyttänyt iso kehitystä. Ja totta kai tässä mä tuun taas siihen toiseen kulmaan, että tiimikaverina on niin arvokas ja ihan mille tahansalle joukkue, tai ihan mihin joukkueen se vaan päätyykin, niin siinä on joo, totta kai ne saa sen taidon, mutta ne saa myös sen kolikon toisen puolen, mikä on pelkkää bonustavaa sekin, eli iloisen, elämän iloisen, hyvän tiimikaverin, hyvin kommunikoivan, semmoisen pelaajan, joka yleisöfanit ottaa heti innokkaasti vastaan, niin saa semmoisenkin pelaajan. Ihan varmasti koti Valorantista tulee löytymään noin taitavalle nuorelle pelaajalle kuin mitä Jamppi on. Ei kannata pidättää hengitystä sen puolesta, että Jamppi joskus palaisi CSn pariin. Mitään merkkejä me ei siitä oltaisi nähty, että Valve olisi muuttamassa kantaansa. Ja mitä kauan me siinä tulee kestämään, jos edes joskus kanta tulee muuttumaan, niin sitä epätodennäköisemmäksi tietenkin tulee muuttumaan, että Jamppi enää CS-servolla kilpailullisesti tultaisiin näkemään näillä isoimmilla pelikentillä, niin sitä, niin kuin mä sanoin, ei kannata pidättää hengitystä sen suhteen. Kaikki on mahdollista tässä maailmassa, mutta toi tuntuu todella, todella vaikealta ja todella epätodennäköiseltä. Nyt kävi näin ja täytyy vaan toivoa, että Riot kohtelee Jamppia paremmin kuin miten Valve kohteli. Ja ei muuta kuin onnea Jampille jatkoon. Uusi päivä, uudet kujet.